Moikka, tässä on Marko Pervi. Mä löysin tällaisen mielenkiintoisen palvelun nimeltä Summitse. Summitse.com. Summitse tarjoaa mahdollisuuden seurata Twitter-keskusteluita. Jos käytät Twitteriä, niin olet varmaan huomannut sen, että keskustelussa perässä pysyminen on aika työlästä. Ja oikeastaan aika mahdotontakin, jos ei koko aika ole koneella eikä hyväksy kaikkien Twitter-käyttäjien mobiilipäivityksiä omaan puhelimeen. Joten, jos esimerkiksi minä haluaisin nyt seurata vaikkapa täältä Gary Vaynerchukia tai muita mielenkiintoisia bloggaajia, esimerkiksi Henry Rollinsia tai Borattia. Tai itse asiassa kyse ei ole tietyn henkilön seuraamisesta, vaan häneen liittyvän keskustelun seuraamisesta. Eli kaikki se, mitä Borattiin liittyvää keskustelua käydään Twitterissä, olisi sellaista, mitä mä haluaisin seurata, niin minä palautan tänne Summitseen haun Boratin nimellä. Eli tämä on siis Twitter-käyttäjän tunnus. Tässä tapauksessa on kyse Borat Sagdiv, eli tämä elokuvahahmo. Tällä tavalla mä saan kaikki keskustelut listattua, mitkä liittyvät Borattiin. Eli kaikkien Twitter-käyttäjien lähettämät viestit joko Boratille itselleen tai toiselle henkilölle liittyen Borattiin. Käytännössä Summitse näyttää hakevan kaikki viestit, missä hakusana Borat mainitaan. Tällä tavalla. Eli tällä tavalla mä voin pysyä keskustelussa mukana ilman, että seuraan erikseen esimerkiksi 20 käyttäjää. Samalla tavalla mä voin hakea vaikkapa ProBloggerin Darren Rowsiin liittyviä keskusteluita. Eli mä näen kaikki viestit, mitä nyt viime aikoina ProBloggeriin on liittynyt. Ja nyt sitten, jos esimerkiksi haluan mennä takaisin Borattiin, jos mä haluaisin seurata Borattia pidemmän aikaa tai Borattiin liittyvää keskustelua, niin mä voin lisätä tämän haun, Summitse-haun RSS-lukijaan. Eli voin seurata vaikka kerran päivässä kaikkea Borattiin liittyvää keskustelua. Eli siinä tapauksessa mä menen tähän Feed for this query ja asetan sen täältä esimerkiksi Googlen RSS-lukijaa. En nyt tällä kertaa sitä aseta, koska en oikeasti ole kiinnostunut seuraamaan Borattia niin tarkkaan, mutta esimerkkinä. Tällä tavalla. Tsekkaa summitse.com, ihan mielenkiintoinen juttu. Auttaa seuraamaan keskustelua esimerkiksi johonkin aiheeseen liittyen. Jos haluaa seuraa vaikkapa viikon pari tiettyä aihetta, niin Summitse tarjoaa siihen aika oivan apuvälineen. Sellaista, moikka!